golf.tv. Olemme golfmessuilla Helsingin messukeskuksessa, kolmipäiväinen tapahtuma, jossa on tarjolla yli 120 näytteilijäasetta ja matkajärjestäjiä yli 70. Saa lyödä, saa nähdä, saa kokea. Seuraavassa kuvia, pari haastattelua lauantaina ja sunnuntaina messun tavoina. Ja messuilta voi voittaa muun muassa matkan Dominikaanisen tasavaltaan. Kimmo, otetaan ihan lungisti nyt ja nyt kerrot minulle ja kaikille muillekin suomalaisille, joita voisi tämä kiinnostaa, että mistä oikeastaan on kysymys, kun puhutaan teille tämän messuilla myymästä tai proamista. No, tässä on hanke, jota ollaan Taimaan valtion matkailutoimiston kanssa viritelty jo useamman vuoden ajan, ja nyt on sitten saatu siitä niin kuin tämä viimeinen ja varsinainen versio valmiiksi. Eli lyhykäisyydessä niin Taimaassa vuosittain pelattava Pro-Am-turnaus, ja nimensä mukaisestikin on näin, ja siinä on osallistujia sitten tasamäärä Suomesta, Ruotsista, Norjasta ja Tanskasta, eli semmoinen kiva kansainvälinen mittely saadaan sitten sinne perille ja matkalle aikaiseksi. Onko kenttiä jo päätetty kohteita? Joo, kohde on päätetty, että ollaan siinä Pattajan lähellä Jomtienin alueella, eli Pattaja on tietysti ollut tunnettu muunkinlaisesta matkailusta kuin golfista, mutta se on itse asiassa Taimaan parhaita, ellei paras golfkohde. Ja tämä on Taimaan valtion matkailutoimiston niin yksi lähtökohta ollut, että tämän lanseerausvuonna niin pelataan siellä. Et siellä on useampikin kenttä, mutta Siam Country Club, millä on kolme upeata kenttää, niin se on niinku päänäyttämä, missä itse kisa pelataan. Sitten se itse ohjelma on semmoinen noin viikon mittainen oikein 5 tähden viimeisen päälle reissu Taimaahan, että joka päivä pääsee pelaamaan golfia niin halutessaan, mutta että pääkisa areenana tulee olemaan toi Siamin upeat kentät. Suomessa tätä asiaa hoitaa golfresepti vielä. Mikä on ajankohta? Mistä löytyy lisätietoja? Lisätietot löytyy toki golfreseptin saitilta ja sitten taiproam.comista, ja varmaan sitten muuallakin ruvetaan asiasta kertomaan, mutta taiproam.com on kilpailun oma verkkosaitti, ja sinne on lupautunut jo meiltäkin ihan eturivin pelaavia, mun mielestä Peter Patuerev ja Toni Karjalainen lähtee pelaaviksi ammattilaisiksi, ja mukaan tulee sitten tietysti myös tasokkaita opettavia ammattilaisia, eli siellä on kiva miksi sitten, että tavallaan voisit valita, että haluatko pelata tämmöisen enemmän kilpapro vai sitten opettavan pro-ryhmässä sitten itse tuolla matkalla. Ja ajankohdasta, oliko siitä vielä tieto? Ajankohta, sitähän kysyit ja siihen en vastannut. Ajankohta on siis marraskuun lopussa, eli marraskuun 23. päivä taitaa olla startti ja semmoinen kutakuinkin viikon reissu. Kiitoksia, hyviä myyntejä. Kiitos paljon. Patricia Polanco, you're representing Dominican Republic here at the Golf Fair. So you have got a lot of awards concerning Dominican Republic as a golf destination. Give me three good reasons why do you get those awards? We are the number one destination in the Caribbean. We receive the most tourists, and in golf, it's a golfer's paradise. We have some of the best golf architects in the world designing all our golf courses. They're all world-class golf courses combined with the beauty of the coastlines and the paradise. So it makes it a special, even more special, the golf courses. And of course, the hotels that are in the golf courses, the standards are very high and the designs are spectacular. Yeah, I've been there once. So, but give me another reason outside golf and hotels. What kind of country is Dominican Republic? It's a very complete destination. So we are not only a beach and sun destination. As you can see, we are number one in golf as well. So there's something for everyone. I always say that everything except snow. So it's very rich in history and culture. Some of the best beaches in the world, but also for nature lovers, for sports, for everything that a country can provide. Dominican Republic has it. Thanks a lot. Thanks. You're welcome. Juha Julle Kivilahti, te olette täällä messulla tuon Custom Fit vaununne kanssa, räätälöitte mailoja. Aika kiivas kesäkin on tulossa sen osalta. Tuo on aika makeen näköinen laitos sinällään. Kerro, miten se liikkuu kesän aikana. Kyllä, eli kesän aikana kierretään noin 60 päivää ja tosiaan tuossa vaunussa pystytään tekemään paikan päällä mailat. Eli me tehdään fittaus asiakkaalle, mitoitetaan mailat, verrataan omiin mailoihin ja sitten tämän, mitä me saadaan siitä niin kuin tulokseksi, niin sitten sen mukaan rakennetaan mailat paikan päällä ja asiakas saa ne heti mukaan. Nyt puhutaan lähinnä rautamailoista, vai löytyykö sieltä sitten ihan kaikki välineet? Kyllä, eli rautamailat, vetsit on pääosassa, mutta löytyy myös sitten väyläpuut, hybridit ja driverit ihan yhtä lailla. Oikein hyviä messuja ja kiivaista kaupantekokautta sitten 2016. Kiitoksia. Kiitos paljon.